Tänään ollaan vähän valmistautumassa mediapäivään. Katsotaan mitä tulee tästä. Meikkaamiselle ei pääse hirveän pitkälle näissä turnauksissa. So it actually expels foundation like so softly that your skin just looks flawless and it's not heavy. Koska videopelaajille ei riitä pelkät pelit. Tarvitaan parit lelut, jolloin voidaan leikkiä yhdessä. Se voi olla Yasha. No, Yasha on like samurai. No, Yasha, yeah, Yasha is a katana. It's looking great. Yes, flex the muscles. Very nice. I have a leaf. What is there something? Oh, it's the light. Onks tää kaveri oikeesti muka pelata videopelejä? Oh my god, you have three? You know, Anna really wants to do it. Anna, my dad. Yeah. Anna, hi. Nice. Here, put your Ursus here first. Nobody will steal them. My Ursus. Can you remove your jacket, please? Thank you. You can use. Ehkä semmoinen yksi tosi tärkeä asia on hyvä mainita ennen kuin lähdetään edes puhumaan mistään harjoittelemisesta on se, että me ollaan joukkoina laitettu motivaatio ja hyvän tuulisuus ja ylipäätään semmoinen jokapäiväinen keskittymisen tarve niin etusijoille siihen, että edes lähdetään harjoittelemaan. Eli jos joku meistä, meidän joukkueesta kokee, että tänään ei ole se päivä tai nousee tosi huonosti tai muutenkin oli ehkä vähän synkempää, niin me vaan jätetään joukkueena harjoittelupelit kesken ja keskitytään siihen, että miten saadaan niinku se hyvän tuulisuus taas takaisin ja tätä me ilman muuta niinku viljellään tässä meidän joukkueessa, että kaikki se harjoittelutuntien määrä ja kaikki se on vaan niin paljon hyödyllisempää ja niin paljon tärkeämpää, että sä teet sitä, kun sä oot sun parhaimmillasi. Mut jes, huomenna meillä on kaksi peliä. Meillä on DC ja Cloud9 vastassa. Molemmat on semmosia harjoitteluvastustajia, joita vastaan ollaan pelattu aika paljon. Ja toivottavasti kaikki ne harjoittelutunnit, mitä ollaan käyty läpi, pystytään käyttämään sit huomenna hyödyksi. Mut joo, käydään katsoa tuolla mitä pelihuoneen puolella tapahtuu. Ja teit varmasti kiinnostaa, että millaista siellä muutenkin on. Jes, chikaillaan. Oh! Shit! I like a magazine, but dude. It was good, man.